Hyvä, voi tulla. Tämä on niin iloinen, kyllä kuulostaa. On kääpiä ja painettia tässä koko ajan. Kyllähän joku suutuu. Virka. Tästä eestä. Ollaan helvaa suutuu. Seuraavaksi vähän leikkiä. Mennään pikkusen matkaa tonne päin. Tämä on hyvä paikka. Panna sulle täältä patukannit. Sitten eli siirti. Pannan alla kiinni. Käsi maahan. Tuo pannan alla kiinni. Panna sulle patukannit. Ja siellä pari kertaa maata pitkin. Ja heti kuulla. Tämä etän sulla on. Päästä vaan liikkeeltä maan. Mitkä heitä muuta? Mitkä heitä nyt heitä vaan. Laita vaan kirjan. Haluan nähdä, kun tänne jyrkii. Mitä me tehtiin sillä kohdalla? Ruuvilla. Se voisi tulla tänne. Joo. Niin,
Askel irti. Kyllä, just näin. Jos se alkaa sillä tavalla, että tuottaa tuonne yleisön, voi se sillä hieman, että tämmöinen tehdä sitä päin nostaa jollain.
Pop. Joo. Mun matta. Pysähdy taas tänne. Tuu takasin vaan. Ei noussut. Tää on yllätys, kun tää sanottu. Mutta nimi on yllätys. Mennä yli vai alkista? Siitä vaan lähet liikkeelle. Reipastava tahtia eteenpäin. Irti, hyvä. Mene puoleen väliin kohti haalaria, katse eteenpäin. Stop siinä. Mene aivan haalarin eteen, halaus etäisyydelle, katse haalariin, älä koske haalariin. Kyykisty siellä haalarin eteen ja kutsu koiraa. Katse on siellä haalarissa edelleen. Kutsu, houkuttele koira. Noin, oikein hyvä. Kehut oikein reilusti. Hyvä. Älä koske haalariin vielä, mutta kehut koiraa. Oikein hyvä. Tulkaa tänne vaan. Sitten ohitellaan, eli tullaan pitkä hihna, aivan hihnan päästä kiinni. Ohitat haalarin oikein, ihan alta. Ja käytkää oikein. Joo. Mun vasen. Ei kun oikein. Haalarin oikealta puolelta. Tuolta puolelta. Mahdollisimman täältä haalaria, ja sitten siellä polulla näkyy sellainen punaiseksi maalattu kivi. Joo. Käyt kääntymässä siellä, ja sitten toiselta puolta haalaria takaisin. Pitkä hihna, ihan hihnan päästä kiinni. Jos koira menee, yrittää mennä toiselta puolta, niin päästään irti ja nappaat kopin toisella. Menkää vaan. Pitkä hihna, käsi alhaalla. Reipas tahti. Korjaa vaan hihna, jos se jää sinne jalkoihin. Hyvä. Ja ihan siitä haalarin läheltä. Hyvä. Tehdään sama operaatio uudelleen. Ihan samalla tavalla. Ihan samalla tavalla taas.
Oikein hyvä. Kiitos, mennään eteenpäin tänne. Kiitos. Tule takaisin vaan, tuu takaisin. Se nuukkii sitä laitetta. Ja siitä uudestaan. Siitä vaan, me uudestaan. No, ota vaikka vähän ripempi vauhti, niin ei ehdi miettiä. Ei tarvi juosta. Ja vielä takaisin. Ei kuulu vielä kääntä. Ei tule väliä, että juoksi. Okay. Ja sitten siitä taas takaisin vaan. Kuntotesti. Mene puoleen väliin kohti laitetta. Katse sinne laitetta kohti. Mene aivan laitteen eteen. Katse laitetta kohti edelleen. Hyvä! Kehu oikein vuolaasti. Sehän tuli sieltä ihan hyvin tutustumaan. Mene vaan sinne laitteen lähelle vielä. Noi hyvä. Tulkaa vaan takaisin. Jeesa. Sitten ihan samanlaiset ohitukset tuosten tuossa haalarilla, eli pitkä hihna, menet sitä polkua pitkin edelleen ja käy tuolla pöllin kohdalla kääntymässä. Koira saa mennä missä menee. Käsi alhaalla, pitkä hiina. Ja tehdään tämäkin toiseen kertaan vielä. Ota vaan ihan pitkä hiina. Hyvä, just noin. Hyvä, kiitos. Sitten käymme jälleen tänne. Vasti. Mene siihen seisomaan pitkä hiili, niin katse eteenpäin. Nimi, ei oo tonne päivää. Akaa!
sen puolimmainen aave lähemmäs. Päästä koira irti. Puolenvälin kohti vasemman puolesta aavetta. Vasemman puolisen aaveen eteen halaus etäisyydellä. Vähän lähemmäs. Ala juttelemaan aaveen kanssa ja kutsu samalla koiraa. Älä kato koiraa, vaan kato aavetta vaan. Hyvä kehu koiraa. Aivan loistavaa. Sitten otetaan sieltä aaveelta huppu takakautta eteen pois. Noin, hyvä juttu. Kehu vaan koiraa. Ota teihin mukaan siirtää toiselle aaveelle. Irti saa olla. Irti vaan, otatko sitä kutsut mukaan silloin. Ja sitten sieltä samalla tavalla huppu takakautta eteen pois. Ja kutsut samalla sitä koiraa ja aave tarjoaa myös kontaktia samalla. Oikein hyvä, kiitoksia. Kehu koiraa. Ota vaan tänne. Täällä Elli. Sitten jos joku on kipeä, niin mä oon pulassa, tai joku este, ettei pääse. Olisi ihan hyvä, jos on kuitenkin, niin se haittaisi. No tuossa se on, mä en ikinä saa mitään kiinni. En ikinä. Sä katot silmiin, niin se ihan oikeesti, kun sä saat sen. Se on paikassa, sä katot silmiin, kun sä haluat. Ja sitten kun otat kopiin, niin sä katot jo toiseen. Se on kummasti meille. Ihan oikein. No niin, ja sitten voit ottaa sen oman lelun ja alkaa leikkiä silmiin. Et sä jotain ääntä, oot ihan hiljaa, mutta oot jatkuvasti asiallista liikkeestä, niin että en liikkuu. Se on heti vaan, tulla tänne päin. Tää vielä jatkuu. Vielä kaksi laukasta. Pitkä hihnää täysin passiivisena. Se ei kyllä lähde sitten sen jälkeen. Sitten voit leikkiä sen oman lelun kanssa ihan mielimmäinen. Voit käyttää ääntä. Saat käyttää kaikkea no nyt viikutko ottaa tän, kun tarvitsi sitä. Saatko sinun lukia? Annat sen sille, kuka ottaa sut vastaan. Se on siellä joku. Sä voit mennä kuvaan tonne, jos on sun palautteen, niin se kannattaa. Joo. Kiitos. Yes.
se ei tappanut viehästä, koska se edellisen kerran koulun vieheen perässä, niin se meni kuin ammus ja saavisti se todella hengittää. Se oli yllätys, mutta jotain oli vissi jotain ehkä kiinnostavampaa sitten tuolla kuusikossa. Joo, kauhean innokkaasti se niinku lähti niin sinne perään, mutta sitten se hävitti sen. Niinku niin, jotenkin. Sit, tosi hassu. Se meni siellä eteenpäin, että se lähti sinne katsomaan molemmat kerran. Joo, niin, niin kyllä. Niin, niin joo, totta joo. Jännä. Siellä on vinkku. Sieltä löytyy vinkku, mutta onneksi ei vinkunut äsken. Mä en tiedä nyt. Joo. Okei, okay, mä käyn lyhyesti läpi, mitä me havaittiin. Joo. Katsotaan, jos sulla on kysymyksiä. Joo. Niin, sä tulit koiran kanssa tänne radalle. Joo. Tänne kentälle. Ja niin, tervetuloa testinohjaajaa. Ja koira tuli innoissaan testinohjaajan luokse ja meni itse moikkaamaan. Lähti testinohjaajan kanssa kävelylle, mutta ei kauheasti kiinnostunut siitä vierasta ihmisestä. Lähti kyllä ihan, antoi nätisti käsitellä ihmisessä, mutta ei siinäkään tilanteessa ollut sillä mitenkään yltiösosiaalinen, että hei, hyvä, että sä olet jotain. Mutta tosi nätisti antoi käsitellä ihmisessä. Sitten rupesitkin leikkimään. Se lähti todella innokkaasti mukaan siihen heittelyleikkiin, ja kun se heitettiin sen lelun, niin se meni ottaa sen, ottaa sillä lailla varovasti sen, että ei suinpäin säntää siihen ja nappaa kiinni. Okei. Se ei ole paljon sanaa tai muuta. Tämä on ainoa tämä, mikä mulla on. Sä tekee blondi. Ihana. Ja sitten niin, testinohjaaja koulutettiin se vähän sen leikkiin ottaa sitä. Mutta sitten kun se pysähtyi, niin sitten vähän niin kuin mielenkiinto hiipui ja sitten ei enää oikeastaan mennyt. Eli. Taka-ajossa tosiaan niin se lähti ekalla kerralla, meni siihen ekan tai tokan tuon rissan kohdalle, niin lähti sinne mettään vähän katselemaan. Ja tokalla kerralla se sitten lähti sen perään, se kadotti sen jossain vaiheessa, mutta löysi sen sinne sieltä kuitenkin, näki sen ja meni ja nappoi sen suuntaan vähän aikaa ja sitten laski. Aktiviteettitaso sen, kun sä seisot koiran kanssa. Eli koira on rauhallinen, se tarkkailee ympäristöään. Se on hyvä ominaisuus koirassa, että se osaa rauhoittua silloin, kun ei tapahdu mitään. Ja varsinkin tässä, kun oli ollut se viehe, että jotain jännää tapahtuu ja se lähtee, niin se osaa sitten. Sitten tuli se etäleikki, se missä se kiipailee. Niin se seurasi tosi tarkasti sitä alusta lähtien ja koki sen loukkaavana. Eli se oli ensimmäinen, missä me tarkkaillaan, että tuleeko, osoittaako koira uhka ellei. Ja siinä tuli semmoista murinaa ja pörkästää siinä. Ja vielä sen jälkeen, kun se kyykky on ottanut hyvin poissa, heitteli lelua. Eli periaatteessa koira näkee siinä tilanteessa, että se on tai pitäisi osata havaita. Joo, mutta se koki sen edelleen uhkaavana silloin. Tämä mutta on sitten vahtikoirien vahtikoirien. Joo, okei, hän on suuri vahtikoirien. Hän suoritti tehtävänsä. Joo, kyllä. Ja mutta sittenhän kuitenkin, kun te menitte katsomaan, kun siltä etäleikkiältä oli se kaapu poissa, niin sitten koira suhtautui hyvin ystävällisesti siihen ja ilmessyyn. Sitten ruvettiin pelottelemaan koiraa, säikyttelemään ensimmäisenä. Yritettiin säikytellä haalarilla. Siinä se teki semmoisen väistöliikkeen ja tartti sulta vähän apuja sen verran, että se puhui sille yhden koiralle sen edelleen, koska sitä normaalista sille höpöttää ja puhuu koko ajan, niin sitten se on vähän outo se tilanne, kun täällä ei puhutakaan. Ja sitten kun puhutaan, niin sitten se laukaisee sen tilanteen. Sitten se tuli katsomaan. Sitten te teitte ohituksia koiran kanssa, eli kiersitte edes takaisin haalarin läheltä, katsotaan niitä jäljellä jääviä pelkoja tai kiinnostuksia, niin siinä ihan aavistuksen verran oli jäljellä jäävää pelkoa. Se vähän pyrki kiertää niin sitä sillä kerralla, kun mennään sinne haalarille, haalaria kohti, eli samalla kerralla, kun se oli noussut pystyyn. Niin. Sitten oli tuo räminälaite, se oli seuraava, millä me yritettiin pelotella. Siinä samalla lailla se teki semmoisen väistöliikkeen, ja kun sä olit edennyt siihen laitteen eteen, niin sitten tuli itse. Se ei niin paljon sitten tarvinnut siinä niitä apua. Mutta samalla lailla siinä näkyy niissä ohituksissa niin aavistuksen sitä, että se halusi siitä suunnasta, mistä se ääni oli tullut, mihin sä olit kulkenut, niin se pyrki tulee tänne sun toiselle puolelle kulkea, että sä jäät turvallisesti siihen väliin. Aaveilla, siellä me saatiin esiin taas uhkaeleita. Se oli tosi tosissaan siinä kertomassa niille, että tänne ei ole paljon tulemista. Ja, sillä
välillä tuli siinä aika pitkiä taukojakin siinä, että miten se tarkkaili niitä aaveita. Mm. Se välillä lähti käppäilemään siinä, semmoista kulki vähän poispäin. Poispäin susta ja niistä aaveista, mutta sitten se tuli kuitenkin takaisin sinne katsomaan. Ja sitten tarvittiin siinä apuja sen verran, että sä taas puhut, houkuttelet sitä, niin sitten se tuli kattoo ne aaveet selvittämään, että mitä ne on, ja otti itse kontaktia aaveissa. Sitten sen jälkeen tuli toinen leikki, eli tultiin takaisin tähän kentälle, jouduttiin leikkiin, niin se ei ollut ihan niin innokasta enää se leikki kuin siinä alussa, että varmaan vähän väsähtäminen jo tässä on ollut jännittäviä juttuja. Juttuja, niin sitten ei niin innokkaasti enää leikitty, mutta samalla lailla meni ja otti sen nelun taas sitten suuhunsa ja kuljetti sitä. Laukauksissa, niin sekä leikkiessä että passiivisessa, niin ei ollut mitään ongelmia. Niin sen verran siinä passiivisen, varsinkin toisessa passiivisessa, kun sä seisot vaan koiran kanssa, niin näkyy, että se kuulee ne laukaukset, että ei ole kuurosta koirasta. Joo, ei, kyllä. Niin se havaittiin siinä. Sillain yhteenvetona, jos sanois, niin se on ihan leikki se koira. Ja niin tarvittaessa sieltä se puolustaa itseänsä ja sinua yrittää puolustaa kanssa. Me ei saada sitä kunnolla pelästymään täällä oikeastaan mitään. Sillä ihan terveellä tavalla se kyllä niin kuin sitä haalariakin väistää ja ääntä, että se on ihan mun mielestä hyvä asia tietysti, ettei nyt ihan niin, suun päin surmaan menisi. Ja suhteellisen hyvin se palautuu niistä, mitä se on säikähtänyt, että aavistus jää sitä niin pelkoa sinne, jäljelle jäävää pelkoa. Että ja hieman pehmeä koira kuitenkin sillä lailla on. Ja noista uhkaeleistä, mistä mä sanoinkin, sit se mikä on erittäin hyvä asia, mistä sanoinkin jo aikaisemmin, niin on just se, että se osaa rauhoittua. Niin kuin nytkin, niin se on ihan rauhallisen. Ei tarvitse piipata eikä häslätä se on hyvä asia koiralle kyllä. Hyvä. Ja koiran kanssa eläessä. Se oli nyt Ellille ainutkertainen tilaisuus ja kyllä. MH on nyt käyty ja toista kertaa ei valitettavasti Elli pääse sitten. Onko sinulle tuttu tänne? Ei joo. Tässä on vaan rakseja. Siinä nämä kohdat tänne. Tässä on ihan samat kohdat. Ja täällä on varmasti sellaisia selityksiä, mitkä ei mene yksin sen kanssa, mitä koira on tehnyt, koska tänne ei mahdu kaikki mahdolliset selitykset. Vaan me aina arvioidaan tämän pienellä kirjoitetun asian voimakkuutta asteikolla 1-5, suurin voimakkuus, pieni voimakkuus. Joo. Niin sillä lailla sä pystyt tulkitsemaan niin silloin, kun se ei mene yksin. Joo. Ja varsinkin jos katsot ja kun katsot videolta. Tuossa tilanteessa, kun on itse ohjaajana, niin ei kauheasti näe. Hyvä. Hyvä. Mutta näin. Kiitoksia kovasti käymistä. Laitatko vielä kiippu, se tulee se kerran? Juu, laitan. Niin, siinä seuraava. Hyvä. Mä voin mennä ja mä otan samalla lemmästä vielä päivän tilkkaan.